että tärkeämpää duunia niinku ton sodan kannalta ei ookaan, kun yks, tää on downi. Tappo. Ei vittu, se ei tullut sinä. Kiitos. No worries, man. Onks toi on meidän ala toi jo? Sale. Nää ainakaan näyttää, sieltä vaipattiin. Toi vaipattiin, joo. Me pystytään oleen yläpuolelta, on hyvä. Yläpuolelta mun vieressä! Se stakkas muhun. Suppelu, ei minne. Joo, repa. Mä sain sen. Mua tähdetään vasen. Selppan, tähätä. The revive. Kiitos. The revive, ne on. Anno. Kiitos. Juu, olipä hyvä sap. Kuori nimi, playeri. Me joudutaan vaan liikahtaa, mitä mua vähän pitää valmiiksi. Tappo. Kolme tiimiä, neljä playeri. Tässä. Hyvä. Hieno, hyvä. Sä hoitat. Hyvä, munit jakoo ja uudet nadet. Kuluu takaa ääretukkeesta. Se on niissä kopeissa. Last chance, soldier. Kill or be killed. Hyvä! Okei, et nyt hävittää. Jumalauta. Mä oon jo niinku semi varma, et sä otat nukkuu, jos mä sen... Sä slidaat sinne ohi, mä sen... Tätä mä en tehty, antaa anteeksi. Vaan ei, ei. Mun mini mennä vetää killin muovi, mutta vittu mä vedän joku letken. Joo, mä niinku... Tajusin sen killin muovi. Ei. Ajaa. Siinä on ihan hyvä parkkihalli, kyllä siinä pääsee ihan varmasti. Ja... Katko! Paljon sinne. En mä tiedä, mut mä olin immortal. 6-3 sulle.